Hiire palaa mun sisälläin, se minkä sai mun isältäin. Täällä hallin hiekasta nous, jalkatalo kenties superhous. Tänään puhutaan poikien kanssa vähän suomea ja välillä vähän semmoisia sanoja, mitkä saattaa mullekin olla vähän hankalia. Vesi hiisi sihisi hississä. Vesi hiisi sihisi hississä. Vesi hiisi sihisi hissä hissä. Hississä. Hississä. Oh my god. Can I do like practice first? Vesi hissi, si hissi, his, hississä. It's not gonna be good. Vesi si, si hissi, hississä. Hey, what the fuck are you calling? Can you say that I got to go home? Vesi hissi. Vesi hissi, si hissi, hississä. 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 Hold on. Appilan pappilan, apupapin, papupata. Pankola kiehuu ja kuohuu. Appilan? Appilan. Appilan? Oh, appilan, pappilan, apupappin, papupata. Pankola kiehuu ja kuohuu. Well done. Appilan, apupappin, papupata. Appilan, pappilan, appilan, pappilan. Apu papin, pankola, kehu ja kuohu. Really? Apu pata, pankola, kehu ha kauhu. Pankola, kiehu ja kuohu. Kiehu ja kuohu. Kiehu ja kuohu. Good job. Floridalainen broileri muuttui lihaksistoksi. The ar is not easy when you actually have to say it. Floridalainen broileri muuttui lihaksistoksi. Oh, that's great. Floridalainen broileri. Floridalainen broileri muuttui lihaksistoksi. Broileri. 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 Broileri muuttui lihaksistoksi. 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 Lihaksi. Lihaksi. Lihaksistoksi. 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 What is it? Lihaksistoksi. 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 Lihaksiskusti. Tuski. Okei. Okay. Lihaksistoksi. Lihaksiskusti. Come on. I said this, huh? I told you I'm so bad with this. That's it. It's close enough. Kokko, kokoa kokoon, koko kokko. Koko kokko, koko kokko. As fast as you can. How? Go. Coco, coco, cookie, coco, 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 coco. Oh my god! How do you get these words? What does this mean? Coco, coco, cookie, coco, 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 coco. But there was no coco. Hey, coco, coco. No, I didn't say that. I thought it was coco, like. Angie, if you post that shit, I kill you. Oh no! No, he wouldn't do that to me. Can we go home now? It's time to go home.